Moi, minun nimi on Hemmo Rask ja tämä on minun video-CV. Olen 4. vuoden kauppatieteiden opiskelija LUT-yliopistossa ja olen tällä hetkellä maisteriohjelmassa hankintoihin liittyen. Valmistuin kauppatieteiden kandidaatiksi viime syyskuussa. Pääaineeni oli rahoitus ja sivuaineeni olivat kansantalous ja hankinta. Puhun sujuvaa englantia ja suomea, lisäksi osaan lukea ja ymmärrän ruotsinkielistä, ranskankielistä ja venäjänkielistä puhetta. Minun nykyiset opinnot ja työkokemus osoittaa minut työskentelemään hankinnan ja supply chain managementin kanssa. Minun akateemisella taustallani olen tutustunut hankintasopimuksien käsittelyyn, hankintatyökalujen käyttöön sekä hankinta-yhteyksien ylläpitoon modernilla keinoilla. Minun kokoaikainen harjoittelukokemukseni Vaasan Oy:llä antoi minulle käytännön kokemusta päivittäisistä toimista, laskutukseen ja materiaalin hallintaan liittyen ERP-ohjelmissa. Minä myös otin osaa ja järjestin projekteja, jotka liittyivät hankintaan. Harjoittelukauteni sijoittui viime lakkokevään aikaan. Olen siis saanut käytännön kokemusta toimitusketjun ja hankintaketjun varmuuden ylläpitämisen varalle. Uskon, että taustani ja kokemukseni tekevät minusta oikein oivan hakijan tähän positioon. Minun lähiaikoinen tavoite on kehittää ammatillisia taitojani ja luoda itselleni ura hankintojen tai toimitusketjun alalla. Haluaisin lopuksi sanoa 3 sanaa, mitkä kuvailevat minua. Päättäväinen, perusteellinen ja myötätuntoinen. Kiitos ajasta, minkä käytit, kun katsoit minun video-CV:n. Haluaisin mieluiten olla yhteydessä kasvotusten. Minun voi olla yhteydessä myös puhelimitse, tekstiviestistä, sähköpostin kautta tai LinkedInin kautta. Moikka!